Tänään me ollaan täällä Helsingin Herttoniemessä hammasasialla. Vieressäni on kuningas Kotka, itse Janne Ahonen. Mikä sut on tänään tänne tuonut? No joo, mulla on tuossa vuoden verran tai reilu vuoden jo ollut melkoinen projekti käynnissä. Lähti ensin viisauden hampaiden leikkauksella ja aika sikin sokin hampaat kaiken kaikkiaan mulla ollut ja purenta huono ja muuta, niin kun aina on sanottu, että Ahosen Janne ei koskaan hymyile, niin jos se on ollut just se, että kun on vähän hävetty niitä rumia hampaita, niin tie vaikka Janne alkaisi vielä hymyilemään sitten tuossa vuoden päästä. Tsemppiä sulle nyt tulee tarkastuksia. Mielenkiinnolla pääsemme näkemään sitä edistystä, mitä tuolla suussa on tapahtunut. Juuri näin. Janne, ole hyvä. Yes. Tsemppiä esiin. Moro. Moro, moro. Tänään Jannelta kontrolloidaan viisauden hampaan poistojen jälkeinen tila. Toimenpiteistä on kylläkin jo vuosi aikaa, mutta katsotaan, että kaikki on kunnossa. Ja samassa yhteydessä katsotaan myös oikumishoidon tilanne. Ja Jannen kohdalla alaleuan hampaistossa on voimakas ahtaus vieläkin, joka tulee tarvitsemaan yhden hampaan poiston. Ja tänään katsotaan, mitä hammasta on tarkoitus myöhemmin poistaa. No niin, Eva, suuteli. Joo, oikea yläpuoli näyttää siistiltä, samoin kuin tuo vasen yläpuoli. Hieno on mennyt hyvin kiinni ja luutuminenkin on tapahtunut, niin tietenkin jenkin silloin on siinä päällä kunnossa. Joo, kyllä se vekielellä tuntuu kuitenkin niitä kuoppia siellä. Mitä. Kyllä, ne menee siitä ajan saatossa sitten kyllä kiinni. Sitten katsotaan vähän tuota sun oikumishoidon tilannetta. Eli sulla on tuolla ylhäällä ollut pidemmän aikaa noi kiinnikkeet ja se näyttääkin ihan jo hammaskaari niin kuin tasoittuneen tosi hyvin. Ja nyt sulla on sitten vähän aikaa ollut tuossa noin alapuolen kiinnikkeet ja se alkaa siitä kohta sitten tasoittumaan. Tämä yksi alaetuhammas on todennäköisesti semmoinen, mikä sitten poistetaan tämän oikumishoidon aikana, että mahtuu noin hampaat tuohon kaarelle sitten hyvin. Oikumishoito sulla sitten etenee siinä ja jossain vaiheessa oiko- ja hammaslääkäri sitten pyytää mua poistaa sen alaetuhampaan ja sitten me sitten seuraavan kerran tavataan. Ja toimenpide on ihan yksinkertainen ja ei tarvitse jännittää ollenkaan, että helposti lähtee se ala etuhammas siitä pois ja sitten nuo loput hampaat mahtuu siihen hammaskaarelle. Hyvä, kuulostaa hyvältä. Nähdään sitten. Yes.